Nyt olisi huutokaupassa vähän erikoisempaa tarjolla. Ajattelin kuvata tästä videon vielä, niin näkee vähän paremmin, niin käydään autoa läpi. Eli siinä on rengastusta. Tässä vähän tätä kuskin puolen kylkeä. Auto on siisti. Käydään kattoo sisustaa. Erittäin siisti. Kauttaaltaan. Siellä on penkin säädöt. Käydään vielä takapenkillä. Täällä myös erittäin siistissä kunnossa. Laitetaan auto käyntiin. Siellä näkyy mittarilukema. Täältä avaimesta käyntiin. Radio kuuluu. Ja tosiaan tankata pitää parkkitutkat ja rekisterikilven valo on palannut. Mutta muuten erittäin siisti. Kuuluu samalla vähän käymisääntä. Täältä auton taakse. Hienosti humisee. Takakontti. Alppinen mankka. Täällä on vähän mattasarjaa. Toinen kylki. Erittäin siistissä kunnossa. Tässä vielä toiselta puolelta sisustaa. Autossa ei ole muita vikoja havaittu ja käy oikein hienosti. Ei muuta kuin huutamaan